Yasika très très fort. Soukana Masolo. Tolek. C'est Bino qui n'a mais ma Bino toujours la world. Ma finlandaise, non mais ma la world. Congo Yasika. Congo Yasika. Congo Yasika très fort. Petit frère, solo la bien. Ah, petit nangai. Solo la bien. Petit frère, solo la bien. Ah, petit nangai. Solo la bien. I wanna catch you some. Otegon chobalo, mwade mangano. Idonte, I've been searching for you. Otegon chobalo, asadimo yoko. Idonte, I've been searching for you. Fortunately, you, wefunu watadima. I want tata beya, baby na sweet papa. Baby get it something, nekene nu nwata nwelu something, achalugo nwani, nwabuge boyibo. Nwata makata malele, yeah. Makata ma, yeah. Ase nwata makata malele, yeah. Wala no. Wata makata manana, makata manana, I say wata makata malele, wata makata manana. Golibe, your mama born you well. Golibe, yo. Mwata golibe ogebwe mo golibe na mama yi musilike golibe yo masinachi baby get it something nekene nu mwata nwelu something I want tata beya baby na sweet papa baby get it something nekene nu mwata nwelu something achalugo nwani nwabuge boyibo nwata makata malele yeah. Makata ma, yeah. Ase nwata makata malele yeah. Wala no yeah. Nwata makata manana
SDP, Parti démocrate socialiste, il y a Obolanda Bisoga, rester branché, même si il y a World Net, il y a système échangé. Donc, World, check. Uva Katoyat Ilta Olem Talatanan SDP Kokoksesa SDP son politinen polwe ya me alutan tieta eneman miten ni laon sunitel matuleva de ça ya mita on mitane ayate levat maamute keutuksen elika miten maamute ya tala suomessa voi keuta hyvin voi saada toita ja puhutaan myös enemmän sitä maahanmuuttajan juttu täällä Suomessa, koska niillä on joskus vaikea elää täällä Suomessa. Ja niillä on paljon kysymyksiä ja niillä ei ole ikinä vastaus. Siksi tämän kautta, koska meillä on kutsuttu, me otimme se tilaisuus ja kautta me se tilaisuus kysyä nämä paljon kysymyksiä, jotka maahanmuuttajat kysyvät, ja tänään varmasti SDP kautta ne saa vastaukset. Eli me puhutaan maahanmuuttajien politiikan ja maahanmuuttajien rasismin juttu ja maahanmuuttajien työpaikka saaminen. Kiitos, mutta seuratkaa meitä, te saat kaikki vastaus täällä tänään. Kiitos. Très chers téléspectateurs, bonsoir. Vous nous suivez sur www.congoyasika.net de Maurice Premier, qui est en collaboration avec la belle Mboka Mboka. Aujourd'hui, dans votre émission Allo Finlande, nous sommes invités dans une très grande réunion d'un parti politique de la Finlande ici, qui est SDP, Parti démocratique socialiste. SDP, c'est un très grand parti. Alors, nous avons saisi cette opportunité pour poser certaines questions à ce qui concerne les étrangers qui vivent ici en Finlande. Les étrangers en Finlande ici rencontrent plusieurs difficultés. Nous allons justement profiter de cette occasion pour leur poser la question de savoir la politique des Finlandais sur l'immigration. Pourquoi les étrangers n'arrivent pas à avoir le boulot? Par exemple, dans des provinces, ils se vergent tous vers la capitale pour chercher des voies et moyens comment survivre. Il y a une vie très difficile ici en Finlande, surtout pour les étrangers, à ce qui concerne le travail. À ce qui concerne nous allons aussi parler de la politique de la discrimination, le racisme, tout ça. Vous allez avoir les réponses au cours de nos questions, puisque les étrangers, vous avez toujours tendance à poser multiples questions, mais vous n'avez pas de réponses. Dans cette émission Allo Finlande, bien sûr, qui est présentée par votre humble serviteur Patou Mombo 007, et derrière la caméra, nous avons Moshi, et à la réalisation, comme toujours, Richard Poitina Finlande. Donc, sans plus tarder, vous allez avoir des réponses à toutes vos questions. Donc, restez branchés, restez scotchés. Et cette émission n'est pas seulement pour la communauté congolaise, mais c'est pour toute la communauté africaine. Là, je vois les Camerounais, je vois les Sénégalais, les Maliens, les Burundais. Je pense directement à Olivier de l'INEX pour les Camerounais. Restez branchés vraiment. Gladys, suivez cette émission. Sacha Manuela. Les Sénégalais, je vois directement Adam. Restez branchés à cette émission puisque vous allez avoir toutes vos réponses à des questions que vous posez. Comment un étranger peut avoir l'intégration ici en Finlande, peut se développer comme tout autre individu évoluant ici. Donc là, je pense aux autochtones, donc aux Finlandais. C'est pourquoi restez branchés, vous allez avoir des réponses à toutes vos questions. Il tatas, kuten sanoitte eli alussa, eli ollaan SDP kokouksessa.
muta satapa oksesa mapu ranska ya mu isoveli pour suomea eta kaiki umartavat ya kuntelevat mitame pour me tala elikatanan olam envoy esitela itselesi ilta. No hyvää iltaa. Voisitko sitellä itsellesi? Olen Markku Jääskeläinen ja olen tämän Tikkurilan työväenyhdistyksen puheenjohtaja. Comme je vous ai dit, donc nous allons parler en finnois et en français pour une bonne compréhension de tout le monde. Mon vieux ici va interpréter en finnois, comme je vous ai dit, pour une très bonne compréhension. Donc il vient de se présenter, alors je vais passer, il a dit qu'il était... il est le président de l'association de membres de la social-démocratie ici en Tikkurila. Ok monsieur, alors pouvez-vous nous expliquer c'est quoi SDP? Meille kertoa, mitä se tosiaan tarkoittaa SDP? No, sosiaalidemokraattinen puolue Suomessa, niin sehän on Suomen suurin ja vanhin työväenpuolue, joka perustettiin 1900-luvun alussa. C'est le plus grand parti de travaillistes qui existe ici en Finlande, le plus grand parti socialiste qui existe ici en Finlande. Ce parti a commencé son existence, est né depuis 1800. C'était juste au début de 1900, au début des années, du 19e siècle. Sosiaalidemokraateilla on ollut tosi merkittävä asema Suomen historiassa. Esimerkiksi viimeiset 3 presidenttiä tätä ennen olivat sosiaalidemokraattisia. Je peux vous dire que la social-démocratie en Finlande a joué un rôle important. À titre d'exemple, je peux vous citer que les 3 précédents présidents qui ont dirigé ces pays avant que l'actuel président ne la dirige, ils furent tous membres de mon parti politique, la SDP. Ok, nous avons bien compris ce que vous avez dit, mais on voulait savoir pourquoi nous sommes ici en ces lieux aujourd'hui. Pour quelle raison? Kiinnostaa sitten, että minkä takia tänään me ollaan tässä yhdessä ja täällä on monta ihmisiä. Miksi? No, tämä on semmoinen poikkeuksellinen tilaisuus, koska me olemme kutsuneet tänne sellaisia henkilöitä, jotka ovat tämän vuoden aikana täyttäneet tasavuosia. Cette occasion est une occasion exceptionnelle parce que nous avons eu le privilège d'inviter des gens qui ont totalisé des années importantes de leur vie. C'est pourquoi la cérémonie d'aujourd'hui est exceptionnelle. Täällä on siis 50-vuotiaita, 60-vuotiaita, 70-vuotiaita, 75, 80, jopa 85-vuotiaita. Nous avons invité des gens qui ont totalisé 50 ans, 60 ans, 65 ans, 75 ans, 80 ans et 85 ans. C'était des gens qui ont totalisé des années très importantes. Ok, kiitos. Mutta tämä maa siis kysyä se suomeksi, eli je voudrais demander ceci en finnois. 3 päivää sitten oli Suomen itsenäisyyspäivä. Il y a 3 jours, nous avions eu la date de l'indépendance de la Finlande. Mutta keskustassa mä olin siellä, oli kova mielenosoitus. Minkä takia se oli? Il y avait un chambardement, des anarchistes ont tout bousillé. Pourquoi il y a eu cette histoire dans ces pays? Donc une manifestation. Une manifestation. Pourquoi il y a ce genre de manifestation dans ces produits? Pourquoi? Miksi? No, se oli varmaan tällainen erilaisten anarkistiryhmien, mutta myöskin varmasti sellaisten nuorisoryhmien järjestämä, jotka ovat tyytymättömiä omaa asemaansa yhteiskunnassa. C'est un groupe des anarchistes associés à des jeunes personnes qui ne sont pas satisfaits de leur état social, qui ont exprimé leurs émotions. Mutta ne sanoivat, että koko juttu son vale. Se koko itsenäisyyspäivä, ne valittelevat ihmisiä, eli politiikka valittelevat ihmisiä. Haluaisin tietää enemmän siitä, mitä on sinun kommentoida? Ils nous disent que, enfin, les anarchistes ont dit que toute l'indépendance et tout, on a fait que tromper des gens. On a donné des promesses qui n'ont pas tenu. Pourquoi y a-t-il eu des promesses qui ne sont pas tenues? Miksi
lupaus ei ollut pidetty. Nämä lupaus, mitä oli luvattu itsenäisyyspäivä, kaikki on mennyt pieleen. Miksi? Suomen historiahan on hyvin kiinteässä yhteydessä Venäjän historiaan. Suomi oli ennen osa Venäjää ja 1917 Suomi tuli itsenäiseksi ja sen jälkeen on joutunut 2 eri sodassa taistelemaan tästä itsenäisyydestä. Ja suomalaisille itsenäisyys on tosi merkittävä asia, tosi tärkeä asia. Pour ma part, moi je peux dire que la Finlande a été durant plusieurs années une duché de la Russie. Pour moi, je suppose que je connais que nous nous sommes battus, nous avons fait des guerres après cela, des guerres atroces. L'indépendance de la Finlande pour moi est une chose sacrée que je respecte beaucoup. Joo. Täällä meidän joukossa nyt tänäkin iltana on monia sellaisia vanhoja ihmisiä vielä, jotka ovat olleet taisteluissa, jotka ovat näitä veteraaneja. Parmi nous maintenant dans la salle, il y a des gens qui ont vraiment fait la guerre, qui se sont bataillés, qui ont fait partie de la bataille, qui sont ici, qui sont battus pour cette indépendance. Mä ymmärrän hyvin, että nuoret, jotka eivät ole kokenut sitä sotaa, niin eivät näe sitä yhtä tärkeänä kuin nämä vanhat ihmiset. Oui, bien sûr que je comprends. Les jeunes, il y a un espace de temps qui est passé. Ils ne comprennent plus le caractère sacré de l'indépendance de notre pays. Ja musta on tärkeää, että meillä on ollut tosi pitkä rauhan aika Suomessa. À mon humble avis, c'est très important que nous avons vécu plusieurs années dans la paix, dans l'harmonie dans notre société en Finlande. Ja myös me kunnioitamme sitä myös teidän taistelute, siksi jos ette hyvin taistelut, sitten me emme ole täällä Suomessa, me kunnioitamme sitä. Nous aussi nous respectons comment vous avez contribué, vous vous êtes battu afin que la Finlande soit indépendante, afin que la Finlande soit ce qu'elle est. Sans cela, nous ne serons même en ce moment ici présents dans cette salle. Kiitos sitä. Merci beaucoup pour cela. Mutta toinen kysymys, mä haluaisin tiedä, että mikä on teidän suunnitelma tulevaisuudessa kuin politiikan puolue? Mais qu'est-ce que vous avez comme projet en tant que parti politique dans un futur bref? No, meillä on Suomessa, niin kuin koko Euroopassa, varmasti isoja taloudellisia haasteita, mutta myöskin sitten kyllä isoja haasteita sen suhteen, että me tarvitsemme tänne uusia ihmisiä, maahanmuuttajia tekemään töitä ja myöskin järjestämään asiat niin, että he myöskin työllistyvät täällä. Nous, ce qui nous importe, vous savez, en Europe maintenant, il y a une grande crise qui nous secoue. Pour notre part, nous pensons que nous avons besoin des étrangers, des expatriés, des gens qui sont disposés à donner les rapports, travailler pour relever notre économie. Nous avons besoin de toutes les personnes qui peuvent travailler afin que notre économie puisse se recouvrir. Meillä on tällä hetkellä 15 000 ihmistä enemmän tulossa Suomeen joka vuosi kuin mitä täältä muuttaa pois. Nous avons aujourd'hui en Finlande au moins 15 000 personnes qui viennent en Finlande par rapport à ceux qui sortent de l'extérieur, à l'extérieur. Se ei ole paljon, jos verrataan esimerkiksi Ruotsiin tai Norjaan. C'est rien quand vous comparez combien de millions de personnes viennent en Suède ou en Norvège. Mutta siitä huolimatta niin kuin eräät tällaiset äärioikeistolaiset piirit niin kuin pitävät sitä pahana asiana. Ce qui est étrange, il y a un groupe de gens avec des décisions extrême droite qui pensent que même ces petits groupes de 15 000 personnes n'ont pas le droit d'avoir leur place dans ces pays. C'est étrange. Ja meidän on pakko päästä eroon tällaista vastakkainasettelusta ja rasismista. Nous, la SDP, la social-démocratie, nous devons nous mettre un frein, une distance entre nous et ces partis extrême droite et ces partis qui ont des tendances racistes. Ja siksi mä haluaisin kysyä jo semmoinen kysymys, eli quelle est votre politique sur l'immigration? Tämmöistä mä haluan esittää. Olisi kiinnostunut, onko teillä joku suunnitelma, mikä te ajattelee maahanmuutto, onko teillä joku tietoa, ajatuksia tästä? Meillähän on Suomen ulkoministerinä on Erkki Tuomioja, joka on tämmöinen pitkän linjan ulkopoliitikko, mutta myöskin pitkän linjan
henkilö sillä saralla, että hän on edistänyt tämmöistä monikulttuurista toimintaa Suomessa? Vous savez, pour cette question, je vous dis que je vous cite une personne, un politicien chevronné, Erkki Tuomio. Il est actuellement ministre des Affaires étrangères. C'est un politicien de notre sérail. Lui, il protège, il soutient depuis plusieurs années et travaille à ce que ce pays soit multiculturel. Il est sorti droit de notre sérail et ça c'est ma réponse pour cela. Keskeistä on se, että maahanmuuttajaväestölle saadaan järjestettyä riittävän hyvin kieliopetusta ja myöskin kotouttamista, jotta nämä ihmiset työllistyvät. Siitä on kysymys. Le plus important dans notre parti politique, la SDP, c'est que une personne qui vient dans notre pays, on doit d'abord l'aider à apprendre notre langue, l'aider à s'intégrer, à connaître nos us ainsi que nos coutumes. SDP on aina ollut työnpuolue, siis me olemme halunneet myöskin, että ihmiset tekee töitä, myöskin ne, jotka ovat Suomessa syntyneet, ne tekevät työtä. Ja sitä kautta tulee se vauraus, se rikkaus, mikä tässä maassa on. Vous savez, quand on parle de la SDP, la social-démocratie, c'est un parti travailliste. Nous connaissons, nous honorons le travail. Nous voulons que le travail soit disponible pour les gens qui viennent dans notre pays. Parce que ceux qui habitent dans ces pays aussi, les enfants de ces pays, et aussi travaillent, tout le monde doit travailler afin que nous puissions tous savourer les fruits de ce travail. Ja me tarvitsemme tulevaisuudessa entistä enemmän työtä tekeviä käsiä Suomessa. Honnêtement, je peux dire que nous avons dans un futur très bref des gens qui travaillent, des gens qui puissent produire, des mains qui produisent du travail. Nous avons besoin des étrangers dans ces pays. Mutta Suomessa on vaikea saada oleskelulupa. Mitä voi sanoa sitä? Joo, kyllä varmasti se on asia, joka ei ole kovin helppo. Että itse en ole mikään tämän alan asiantuntija, mutta mulla on semmoinen käsitys, että meillä on varsin monen mutkan takana se, että ihminen pystyy pysyvästi asettumaan Suomeen. Vous savez, moi je ne suis pas spécialiste dans l'immigration, je ne connais pas les méandres de l'immigration. Mais je peux penser que oui, c'est un sujet très délicat et très sensible. Et il y a vraiment des gens qui sont derrière, qui mettent des embûches afin que l'accès au papier n'est pas facile en Finlande. Siis Suomihan on jo toisen maailmansodan jälkeen totuttunut siihen, että Pohjoismaiden kesken on olemassa tämmöinen vapaa liikkuminen. Kansalaiset on voinut vapaasti ilman passia liikkua. Nyt Suomi on tottunut siihen, että Euroopassa voi vapaasti liikkua. Ja meidän pitäisi totuttautua siihen, että ihmisiä entistä enemmän siirtyy myöskin tänne asumaan. Mutta teillä ei ole semmoinen keino, joka voi helpottaa tätä juttua kuin politiikan puolue. Eikö teillä on joku ehdotus antaa Alinolle, joka voi auttaa tämä asia, että se menee ihan paremmaksi? No kyllä mä luulen, että se peruskysymys on se, että ihmisille annetaan riittävä koulutus, ihmisille annetaan riittävästi ne edellytykset, joilla hän pystyy olemaan täällä suomalaisessa yhteiskunnassa. Moi je pense que oui, nous avons des propositions, nous faisons des histoires comme ça. Et nous pensons que ce qui importe pour nous, c'est d'abord éduquer une personne qui vient dans ces pays. Ça, c'est vraiment quelque chose qui est pour nous extrêmement important. C'est la pierre angulaire. L'éduquer, lui donner l'intégration, l'aider à s'installer dans ces pays. Ça, c'est notre clé. Mutta oletko huomannut, että paljon maahanmuuttajia tulee toisesta kaupungista Helsinkiin, koska ne ajattelevat, että Helsingissä löytyy töitä, koska siellä on paljon rasismijuttu, vaikka olet valmistanut joku ammattikoulu, mutta ei siellä voi ikinä saada töitä. Pitää vain tulee etsimään elämä täällä Helsingissä, voi saada vaikka siivosjuttu ja niin edelleen. Mitä te voitte sanoa tätä asiasta? No se on ihan varmaan näin, että maahanmuuttajat, erityisesti muualta kuin Euroopasta tulevat maahanmuuttajat, niin varmaan keskittyy pääkaupunkiseudulle ja esimerkiksi tähän meidän kotikuntaamme Vantaalle. Osittain se johtuu juuri tästä mainitsemastanne syystä, mutta toisaalta niin olemme havainneet, että myöskin ihmiset tulee mielellään
sellaiselle seudulle, missä on esimerkiksi samoista lähtökohdista lähteneitä ihmisiä. Ja esimerkiksi sukulaiset menee sukulaistensa luokse. Vous savez, c'est quelque chose de naturel. Une personne, il se trouve à l'aise dans un quartier ou dans un endroit où il va trouver des gens qui ont les mêmes origines que lui. Moi, je trouve que nous pouvons parler de la ville de Vanta. Dans cette ville de Vanta, une personne peut trouver son frère ou bien son neveu ou bien un homme de son pays qui est ici. Il préfère quitter l'endroit où il est pour venir ici. Pourquoi? Parce qu'il se sent à l'aise au milieu de ceux qui sont de son ethnie ou bien de son pays. Mutta joo, haluaisin lisätä. Siis meidän ylivoimaisesti suurin maahanmuuttajaväestö tulee itse asiassa Venäjältä. Heitä ei edes erota katukuvasta, että kuka on Venäjältä tai kuka on Virosta, joka on toisiksi suuri ryhmä. Mutta sitten kun alkaa tulla ihmisiä esimerkiksi Somaliasta tai Nigeriasta, Kongosta, Kamerunista ja niin poispäin, niin se jossakin pienellä paikkakunnalla saattaa synnyttää tämmöisiä rasistisia ilmiöitä, jotka on tuomittavia. Vous savez quoi? La très grande majorité des étrangers, quand on parle des étrangers de ce pays, ils viennent de la Russie ou bien de l'Estonie. Bien sûr, dans les riz, on ne peut pas différencier qui est estonien, qui est russe et tout. Ce qui est terrible, c'est quand il y a un homme de Nigeria, un homme du Congo, de Somalie ou bien du Cameroun. Quand il est dans une petite cité où il y a plusieurs autres ethnies, par exemple les Russes ou bien les autres, on va seulement les remarquer parce qu'il est différent des autres. Itä-Suomessa on ollut iso keskustelu siitä, että yhdessä Lieksa-nimisessä kaupungissa niin somalit kouluttautuvat taksikuskeiksi ja sitten paikalliset alkoivat vastustaa sitä ja joutuvat jopa väkivaltaisen hyökkäyksen kohteeksi. Se on täysin tuomittavaa. Je pense qu'il y a eu dernièrement une histoire d'un Somalien à Lieksa qui est bien éduqué, il est devenu taximan, mais les gens l'ont même agressé. Pourquoi il est taximan? Parce que c'est une très petite cité. Täällä Helsingissä, aivan niin kuin sanotte, niin täällä on enemmän monikulttuurisempi henki, että ei täällä sellaista syrjintää esiinny kuin tuolla pienemmillä paikkakunnilla. Vous savez, à Helsinki, c'est différent. C'est une très grande cité, ou bien dans ces parages, c'est vraiment différent. Donc, nous n'avons pas des genres des histoires comme ça. Joo, hyvä. Saa vasta ihan hyvin, mutta koska meidän aika loppu kohta, mä haluaisin vaan sanoa, että mitä teidän mielestänne, että maahanmuuttajat täällä Suomessa voi parantaa? Bon, je peux vous demander, nous n'avons plus de temps, bientôt nous allons finir. Quelle est, à votre avis, la manière dont on peut faire pour que la situation des immigrés puisse s'améliorer ici en Finlande? No kyllä se perusasia on tietysti koulutus, eli että ihmisten pitää päästä koulutukseen ja saada hyvä kielitaito, se on kuitenkin se perusedellytys sille, että täällä pystyy työllistymään. Ja sitten kyllä mun mielestä niin se, että meillä on tosi paljon maahanmuuttajia, jotka ovat perustaneet Suomeen. Mä olen Säde Tahvanainen ja täällä Vantaalla asuva poliitikko. Olen toiminut aikaisemmin kansanedustajana ja nyt olen myöskin ehdolla eduskunta ensi kevään vaaleissa. Miksi sä oot täällä iltana? No mä toimin politiikassa aktiivisesti ja olen tämä Tikkulan työväenyhdistyksen jäsen ja ensi vuonna myöskin varapuheenjohtajana. Sen vuoksi täällä olen tapaamassa ihmisiä. Eli kun sä oot SDP-puolueessa, miksi maahanmuuttaja pitää valita SDP, ei toinen politiikan puolue? Siksi, että meillä on syvät juuret siellä suvaitsevaisuudessa ja tasa-arvossa. Että vapausveljeys ja tasa-arvo on aikanaan vallankumouksesta Ranskasta lähteneet ja niitä arvoja me kunnioitetaan edelleenkin. Että me toivotaan, että kaikki ihmiset tekevät yhdessä ja asuvat yhdessä. Entä mikä on teidän politiikka, jos me puhutaan vain maahanmuuttajasta? Jos puhutaan maahanmuutosta, niin SDP on ollut edistämässä siis maahanmuuttajien asemaa ja oikeuksia siinä, missä me on nähty myöskin muut kansanosat ja vähemmistöt yhtä tärkeänä arvokkaina asukkaina kotimaassa kuin sitten kantaväestökin. Voisin sanoa, että laajassa mittakaavassa niin me ollaan oltu aina edistämässä ja halutaan edistää myöskin maahanmuuttajien asemaa. Voisitko sanoa jotain rasismista?
No voisin sanoa, että mä olen tuolta Joensuusta kotoisin, jossa 90-luvulla oli erittäin voimakas rasistinen aalto ja me oltiin todella huolissaan ja tehtiin siellä myöskin sekä puolueiden kesken. Kaikki puolueet, jos ajatellaan tällaiset oikealta vasemmalle, oli hyvin huolissaan siitä rasismiaallosta, mikä siellä silloin oli. Ja skinheadien voimakkaasta rasistisesta toiminnasta nimenomaan vähemmistöjä, erityisesti somalivähemmistöä kohtaan. Ja siellä aloitettiin paljon projekteja niin poliittisella tasolla kuin sitten myöskin ihan ruohonjuuritasolla ja saatiin se taltutettua yhteistyöllä ja sillä tuomittiin todella voimakkaasti nämä rasistiset toimet. Hyvin toimitettu, mutta haluaisin vielä kysyä yksi kysymys. Oletko huomannut, että paljon maahanmuuttajia tulee muualta, esimerkiksi Turusta, Joensuusta, tänne Helsingin etsimään töitä, koska ne ajattelevat siellä on enemmän rasismi-juttu, eli se on vaikea heille saada töitä. Ne tulee tänne Helsingin saada töitä, yrittää saada töitä. Ja niillä on myös vaikea täällä Suomessa saada helposti töitä. Mitä sä voit kommentoida? Joo, olen havainnut sen, että nimenomaan siellä Joensuusta. Minäkin tietysti olen sieltä tänne muuttanut, mutta myöskin maahanmuuttajat on aika nopeasti ja turvapaikanhakijat tulleet tänne etelään just näistä syistä, että pienemmissä paikoissa ei ole hyväksytty ja suvaittu sitten erilaisuutta. Niin kun taas toisaalta tämä pääkaupunkiseudu on siinä suhteessa ollut ehkä helpompi paikka elää. Mutta kyllä tämä maahanmuuttajien työllistyminen on iso ongelma ja siihen pitää myöskin sitten löytää eväät. Mutta se vaatii paljon töitä myöskin siis koko yhteiskunnalta ja arvo- ja asennemuutoksia. Mutta onko teillä joku keino, joka voi ehdottaa Alinolle? No suoralta kädetään yhtä hokkuspokkustemppua osaa tietenkään sanoa, mutta mun mielestä se on sama asia kuin siis kantaväestönkin iso työttömyys, että kyllä me tarvitaan erilaisia projekteja ja niin maahanmuuttajille omia työllisyysprojekteja kuin sitten tietenkin siis pitkäaikaistyöttömyyteen puuttumista. Okei, kiitos paljon. Donc Karnena Oluba, nani vena biso aoya nde tolobi ye mutu aza pena mbiaka ya parti oyo akoya ko expliquer en bref makambo nyonso alobi mpona bo comprendre. Omoni mama oto balika mo ya très important biboye. SDP est à parti à tolérance et à parti oba ko accepter mutu nyonso tu ndenge azali. SDP a croire que mutu ana possibilité nyonso na kati na ye kaka il faut ko développer yango ko pesa na ye opportunité pour akende liboso. SDP acceptaka racisme te parce que bakoya kana racisme bakoya ka plutôt na bondeko kati ya bato pe basali mingi de telle sorte que bato baza na kati ya boboto po bapaya na kati ya mboko bavanda na kati ya intégration na kati ya boboto. 00 statuna likamoge na sepela na ngominga atuni me bo sala nini pona bapaya oyo bazolongwa na ba province po baya awa na idée ke bakozwa misala poni bakozwa tabi bien sûr bamboko eza na bato mike eza na misala mike bien sûr pe bapaya baza na pasi mingi kozwa musala po bato baza pe ya mboka bakolo mboka pe bana pasi ya kozwa musala yango wana awa na sud awa na esika to ali eza na beaucoup plus de chance à musala ezala ba autochtone tango baza confronté na ba même problème baza roya pe na sud bongo 007 atuna likamo ya piso important mon humble ba question juste aki et ça paf abime bongo okanisi ndenge ni pona ko réduire le chômage abi non question ezali ya ko réduire chômage na kata étranger te. Question ezali ya ko réduire chômage na kati ya population. Toi on a besoin de projets multiples. Eux ko uta na étranger, eux uta na bazai ba tunyonso, mais ensemble il faut to bunda poto tombola, to rendre mboko to vanda biso surtout plus agréable et puis plus bonne. Wana li makamu 007 auti ko sola. Merci mingi. Nazongisi micro na 007. Bonsoir monsieur. Hyvää iltaa herra. Hyvää iltaa. Pourquoi vous êtes ici en ce lieu? Miksi sä oot täällä? Miksi te olette täällä paikassa? Mä oon TTY-jäsen ja olen ollut 8 vuotta melkein TTY-jäsen ja olen voittanut, mä olin vaalissa ehdokkaana, olen voittanut 2 vaalia ja olen nyt niinku Vantavaltuustojäsen myös TTY kautta. En fait, j'ai gagné 2 élections. Je suis ici parce que je suis membre de ce parti politique. Ensuite, je peux vous dire aussi que je me suis présenté comme candidat à 2 différentes élections auxquelles j'ai gagné.
Je suis membre directeur de la ville de Vanta. Je suis dans la direction, dans les comités collégial qui dirigent la ville de Vanta. Donc, je travaille en collégialité avec les autres dirigeants de cette ville. Donc, vous êtes aussi candidat à la députation? Oui, je suis candidat à la députation pour la législature à venir. Miksi? No, haluan palvelee kaikki maahanmuuttajat ja myös kantaväestö, mutta otetaan kantaa niin kuin nämä tärkeät asiat kyllä. Pourquoi pas? Pourquoi? Parce que je vais d'abord me mettre au service des étrangers, des gens qui sont des étrangers comme moi. Bien sûr que je vais aussi me mettre au service des autochtones, des gens qui sont originaires d'ici. Mais je vais être les porte-parole des gens qui sont comme moi, des immigrés. Je vais être leur porte-parole, présenter leur caisse devant les autorités pour qu'ils aient une voix, comme ce sont des sans-voix. Qu'est-ce que tu as remarqué parmi les problèmes des étrangers qui t'a poussé aujourd'hui de devenir député hier et vouloir assez que tu puisses être encore député? Qu'est-ce que tu as remarqué et tu voulais ramener ces désidérata que tu voulais ramener au Parlement? Tässä on meille kaikki, vaikka se on sinä, minä, hän, meille kaikki maahanmuuttajille ongelmat tavalla tai toiselta. Olen tehnyt 8 vuotta tässä valtuustossa siitä eteen työtä, että maahanmuuttajalle tarvitaan kielikoulutusta, maahanmuuttajan asema pitäisi parantaa ja näin kaikki tällaista ongelmaa. Comme je viens de vous le dire, j'ai travaillé durant 8 ans comme collège dans la direction de la ville de Vanta. Durant les 8 ans, parce que je suis toujours en train de travailler, j'ai mis en exergue que les étrangers doivent avoir assez de ressources pour leur éducation, assez de ressources pour leur intégration. Moi, je suis étranger, je suis finlandais comme nous tous nous sommes ici, mais nous avons des problèmes particuliers qui sont liés à ces aspects que je vais dire. Le logement, l'éducation. Ce sont des problèmes sociaux que j'introduis devant les autres. Pourquoi? Parce que nous tous, nous avons des problèmes d'une manière ou d'une autre, mais nous avons tous des problèmes. Haluaisin mä vielä lisätä siihen, että je vais encore ajouter dans la même lancée. Joo, mä oon tehnyt maahanmuuttajia varten aika paljon työtä. Mä nytkin tuli tähän kokoukseen yhden maahanmuuttajan ongelmasta. Eli meillä pitää olla suhtkot hyvä asunto ja suhtkot kielikoulutus ja työt pitäisi saada sitä kautta, että meillä on koulutusta. Vous savez, pour moi c'est très important. Nous devons aider les nôtres à avoir une éducation. Aujourd'hui, j'ai traité ça dans notre réunion. Nous devons donner assez de ressources afin que les étrangers puissent avoir de bonnes écoles, de bons éducateurs, de bons professeurs. Et quand ils ont un métier, ils puissent être d'égal avec les gens d'ici pour chercher le travail. Nous devons nous assurer que les étrangers ne soient pas mis dans des mêmes cortèles, mais que chacun puisse avoir un bon logement, un logement décent, qui convient à tout le monde, comme tout le monde voudrait avoir, qui donne du temps. C'est un patron, comme on dit chez nous. Il a étudié. On ne fait pas la politique en Finlande pour avoir de l'argent, des biens. C'est un homme qui est vraiment fortuné, il a beaucoup d'argent, beaucoup de travailleurs, il donne du travail à beaucoup de nôtres. Je ne vais pas parler de son travail sans lui, parce que c'est un homme qui est humble seulement parce qu'en Finlande les gens sont humbles, mais c'est un patron chez nous, il roulerait avec des gardes-corps. Tässä on niin kuin haluan vielä lisätä, että tässä arvostetaan työt, eikä naamaa. Enemmän työt. Dans ce pays, on respecte le travail. Tulee niinku niiden lisäkäsiä. Suomessa tarvitaan työvoimaa ja meidän kautta ne saa siitä. Tulevaisuudessa Suomessa on työvoiman pula. Niinku siis ihmisiä on ikääntynyt ja niille ei ole työntekijä. Siis työntekeviä ihmisiä, me kaikki maahanmuuttajat ollaan niinku lisäkäsiä suomalaisille. Vous savez quoi? Dans ce pays, on a besoin des mains qui font du travail. Nous, les étrangers, cette population est en train de vieillir comme vous le voyez. On a besoin des mains jeunes, on a besoin des jeunes, on a besoin des sang neufs pour renouveler ces pays, des gens qui produisent du travail. C'est le travail dans ces pays, pas autre chose. Yeah, we should learn Finnish language, that we should be the part of this society.
Nous devons apprendre les Finnois afin que nous puissions être une part de cette société. Till this time we are not speaking the local language. It's very difficult for us and for the Finnish person to communicate with us. Parce que si nous ne pouvons pas parler la langue locale de ces pays, nous aurons toujours des difficultés pour avoir des conversations avec les Finlandais et qui ne peuvent aussi nous comprendre. Mä sekin sanon lopuksi, että jos on joku näköistä ongelmaa tässä Vantaalla, niin soittakaa mulle, niin olen aina valmis auttamaan, vaikka yöllä tai päivällä. Qui est de Vanta, qui m'avait vu aujourd'hui, que ça soit la nuit, que ça soit les jours, regardez-moi. Si vous avez des problèmes, contactez-moi. Merci. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Donc, bokozoba numéro, yo mutu wana problème. Ya ndako ya makambo ebele, numéro ekoleka na se wana. Aza étranger, mais musala beti pena. Makambo alobi awa pena, donc aza na mwa ba responsabilité ebele, bokobenga ye na numéro wana. Donc na opesa deya numéro na eza 050 55 93 63 9. Comme on est Rabir Sodi, dans aider beaucoup d'étrangers belés. En tout cas, pour Monica Moussa, ça la mettre aussi cité, de continuer caca. Donc check ça.